Meidän tämänpäiväinen jinjookaharjoitus keskittyy meidän selkärankaan, eli tuodaan meidän tänne sivulinjaan, lateraalilinjaan liikettä, ja sen lisäksi tehdään kiertoja tässä harjoituksessa. Ja tarvit blokin, jos sulla on. Jos ei ole blokkia, niin sitten jos on vähän semmoinen tietyllä tavalla napakampi, kovempi viltti, minkä voit rullata, niin tarvit sitä myöhemmin harjoituksen aikana. Me lähdetään liikkeelle banaanista tänään. Eli käy makaamaan sinne sun maton oikeaan reunaan. Lähde siirtämään sun jalat kohti vasenta nurkkaa. Ja jos haluat, voit nostaa jalat päällekkäin. Ja sen jälkeen lähde siirtämään myöskin sitä sun ylävartaloa kohti vasenta nurkkaa. Niin, että sä saat pituutta sun oikeaan kylkeen. Koita löytää mukava asento sun käsille. Pitää molemmat lavat lattiassa. Pitää takapuolen lattiassa. Ja lähde hengityksellä fiilistelemään sitä sun oikean kyljen tuntumaa tänään. Mieti, että jokainen sun sisään hengitys tekee tilaa sinne kyljelle. Jokainen ulos hengitys on ikään kuin pieni tauko sille venytykselle, mitä siellä keholla aiheutuu sen sun hengityksen myötä. Laskeudu hengitys hengitykseltä syvemmälle tähän asanaan. Anna kehon rentoutua. Anna mielen rentoutua. Anna hengitys hengitykseltä myöskin sun ajatusten mennä menojaan. Ja sulle jää ainoastaan tää hetki, tää asana, sun hengitys. Koita pitää sisään ja ulos hengitys samaan mittaisena. Hengitä keuhkot niin täyteen kuin saat. Ja niin tyhjäksi kuin saat. Voit lähteä vapauttamaan sieltä kädet, jalat, suoristella itseäsi, tai jos susta tuntuu, että haluat esimerkiksi halata sun polvia, niin halailla kaikessa rauhassa sen jälkeen, tulla enemmän sinne maton vasempaan reunaan, lähteä siirtämään jalat sinne oikeaan reunaan, samoin kädet, niin että saisit sen sun vasemman kyljen mahdollisimman pitkäksi, mahdollisimman kaarelle. Lähte hengitys hengitykseltä luomaan lisää tilaa sinne vasemmalle kyljelle. Anta sun keuhkojen täyttyä jokaisella sisään hengityksellä. Kuulostella kehon tuntemuksia. Mahdollisia kireyksiä. Anta jokaisen ulos hengityksen kuljettaa niitä kireyksiä pois. Antaa sen kehon rentoutua. Jatkaa sitä hengittelyä. Kuulostella sen hengityksen liikehdintää. Sitä, mitä sisään hengityksellä sun kehossa tapahtuu. Ulos hengityksellä. Höllätä niitä tuntemuksia, höllätä mahdollisia ajoituksia. Koittaa pikkuhiljaa unohtaa kaikki, mitä sun ulkopuolella on. Keskitty sinne sun kehoon, sun matolle, sun hengitykseen.
voit sieltä lähteä vapauttamaan, jälleen tuoda sinne keholle liikettä, mitä se tuntuu, että se kaipaa. Ja sitten seuraavaksi ei tarvitse sitä sun blokkia. Eli voit lähteä sieltä selinmakulta koukistamaan sun polvet, tuo jalkapohjat lattiaan. Lähteä nostamaan sun lantio ilmaan ja tuoda se blokki tai viltti sinne sun takapuolen alle. Eli se tulee sinne noin sun häntäluun tuntumaan, eli missä sun pakaran tämmönen pehmeä osa päättyy, niin sinne. Pitää edelleen sun jalat koukussa ja tuoda kädet sun pään yli. Nyt jos sulla on blokki siellä takapuolen alla ja just se vähän se tuntuu ikävältä siellä, koittaa sen hengityksen rentouttaa sun lihaksia. Sulauttaa se sun vartalo osaksi tätä asanaa, myöskin osaksi sitä sun blokkia. Mitä vähemmän sun lihakset pistää vastaan, niin sitä vähemmän se blokin paino siellä häiritsee tai on häiritsevänä elementtinä. Edelleen kuulostele sitä sun hengitystä. Miltä sisään hengitys tuntuu tässä asanassa. Kun hengität ulos, se on sun mahdollisuus päästää irti jostain, joka ei palvele sinua enää. Tai yksinkertaisesti vaan niistä kehon kuona-aineista, mitkä ulos hengityksen mukana poistuu kehosta. Nauttia jokaisesta sun sisään hengityksestä ja siitä, miten sinne keholle virtaa uutta ja puhasta energiaa. Ulos hengityksellä päästää irti. Voit lähteä sieltä vapauttamaan kädet, jalat. Edelleen jatketaan siellä selinmakulla. Nosta nyt polvet sinne sun vatsan päälle, eli sulla on jalat koukussa. Käännä sun jalat vasemmalle. Sulla saa olla polvet päällekkäin. Tuo kädet sun hartialinjaan tai pikkasen yläpuolelle. Pidä huoli, että sun lavat mukavasti lattiassa. Ja niin, että sulla olisi niska rentona. Jos haluat, voit lähteä kääntämään kasvoja oikealle. Aina ne ensimmäiset hengitykset, mitä otat uuteen asanaan siirtyessä, käytä siihen, että huomioit niitä kehon tuntemuksia. Nimenomaan kehon tuntemuksia tässä asanassa. Antaan jokaisen sisään hengityksen täyttää sun keuhkot ihan täydellisesti. Käyttää myös aikaa sinne huolelliseen ulos hengitykseen. Antaa itse sun hengityksen johdattaa sinua eteenpäin kussakin asanassa. Myöskin tarvittaessa ankkuroida sinut tähän hetkeen. Jos tuntuu, että lähtee mieli ajatuksien mukana menemään. Muista, että sekin on täysin normaalia, mutta kun se tiedostaa, niin sitten siitä hyvä päästä irti. Jotta voit viettää tämän hetken oman itsesi parissa. Ilman ulkopuolisia ajatuksia.
Voit sitten pikkuhiljaa lähteä sieltä hölläilemään, kääntää takaisin keskelle ja valmistautua toiselle puolelle. Kääntää jalat sinne sun oikealle. Polvet päällekkäin, jalat koukussa. Kädet hartialinjassa. Jos halusit, niin lähtee kääntämään kasvoja sitten pikkuhiljaa kohti vasenta. Skannailla läpi niitä kehon tuntemuksia, kun saavut toiselle puolelle tässä asanassa. Missä se asana itse asiassa voimakkaimmin tuntuu tälle puolelle, tai se venytys? Sen enempää analysoimatta asiaa lähtee sitten vaan hengittelemään. Kulkien läpi tämän asanan, sen hengityksen johdattamana. Voit sitten lähteä vapauttamaan itseäsi takaisin keskelle. Ja sieltä sitten lähtee nousemaan ylös. Me jatketaan lapsen lepoasentoon. Eli se voi tulla konttausasentoon. Lähtee konttausasennosta tuomaan takapuolta sun kantojen päälle. Istu sinne kantojen päälle. Lähtee sitten tuomaan sun otsaa kohti lattiaa. Ja antaa käsien tulla sinne sun jalkojen viereen. Antaa sun hartioiden rentoutua. Jos tää tuntuu tosi haastavalta sun olkapäille, niin se voi tuoda sun viltin sinne sun olkapäitten alle silleen, että se kulkee sieltä sun vartalon ali. Hengitellä täällä pituutta sinne sun selkärankaan. Tehdä tilaa sille seuraavalle hengitykselle. Hengittää kohti sun sydäntä. Antaa keuhkojen täyttyä ja tyhjentyä. Kuulostella sitä hengityksen liikettä siellä kehossa.
Voit sitten lähteä sieltä hölläilemään. Tulla sinne konttausasentoon. Astu oikea jalka eteen käsien väliin. Vasen polvi lattiassa, vasen jalka pöytä lattiassa. Myös vasen käsi jää lattiaan. Sitten voit lähteä sieltä pikkasen oikeata reittä työntämään sivulle päin hyvin lempeästi. Niin, että sun tulee pieni avaus sinne oikealle puolelle, samoiten sun vasen lonkakoukista ja venyy tässä asanassa. Vaikka onkin aktiivisempi asana, niin koita silti pitää keho rentona, silleen semisti rentona. Löytää se rauha sieltä asanasta sen sun hengityksen kautta. Pikkuhiljaa sieltä höllätä. Tuo oikea jalka taakse, palata sinne konttausasentoon. Astu vasen jalka sinne käsien väliin. Oikea käsi jää lattiaan. Ja vasen käsi lempeästi työntää sun vasenta sisäreittä koskien jalkaa sivulle päin. Sä voit vähän sen lähteä suuntaan katsettakin tai kasvoja takaviistoon tai yläviistoon. Hengitellä, kuulostella tämän puolen tunnelmia. Löytää rauha sekä sieltä sun hengityksestä että tästä asanasta. Hengitys hengitykseltä ikään kuin paljastaa tämän asanan saloja, mitä sieltä sun keholta paljastuu, tuntemuksia. Sitten pikkuhiljaa lähteä taas vapauttamaan. Ja sitten koukistaa, tule istu sun oikealle kankulle, koukistaa sun jalka niin, että sun oikea reisi osoittaa sinne maton yläreunaan tai etureunaan. Nilkka voi olla koukussa. Sitten koukista myöskin sun vasen jalka. Eli sun on palaavilla oikeaan jalkaan, oikea sääri ja maton sivureunan kanssa samaan linjaan. Vasen jalka kun koukistuu, reisi, vasen reisi jää myöskin sen sivulinjan kanssa samaan linjaan tai sivureunan. Ja vasen polvi myöskin koukussa, eli siellä on sitten sääri linjassaan maton alareunan kanssa. Tosin se jalka voi olla sitä matolta pois, mutta se linjaus on suurin piirtein sama. Ja sit voit tuoda kädet sieltä oikean reiden yli. Sun tulee rankaan kierto. Jälleen vaikka me pysytellään tämän ylhäällä, niin koita löytää
rauha ja rentous. Sen oman hengityksen kautta tästäkin asanassa. Kuulostella sen sun hengityksen rytmiä, sitä miten se johdattaa sinua eteenpäin tästä hetkestä seuraavaan. Me lähdetään vaihtamaan puolta. Tuu istu sun vasemmalle kankulle. Vasen jalka koukussa. Vasen reisi maton yläreunan kanssa samassa linjassa. Vasen sääri sen sivureunan kanssa samassa linjassa. Sen jälkeen koukista sun oikea jalka. Oikea reisi jälleen sen sivulinjan kanssa samassa linjassa. Polvi koukistettuna ja sääri maton alareunan kanssa samassa linjassa. Sen jälkeen käännä sun ylävartalo sen vasemman reiden yli, niin että sun rankaa tulee pien kierto. Ja aina kun sä asetut siihen asanaan, kun ollaan vaihdettu, varsinkin kun ollaan vaihdettu puolta, ne ensimmäiset hengitykset kuulostele, missä se asana tuntuu. Tai se venytys tuntuu, koska se voi olla joku ihan muu paikka, mitä se oli sinne toiselle puolelle, mikä on hyvin, hyvin mielenkiintoista meidän kehoissa. Miten ne meidän kireydet, mahdolliset kireydet siellä ilmentyy. Anna sitten hengityksen johdattaa, päästää irti pikkuhiljaa niistä kireyksistä. Lähteä sieltä nostamaan itseäsi ylös. Tarvit seuraavaan asanaan. Joko sen viltin rullattuna sun selän alle. Tai polsterin, jos sul on. Mie laitoin vielä blogiin itse asiassa polsterin alle. Eli tullaan selin makuulle sinne polsterin päälle niin, että takapuoli jää pois polsterilta. Eikä selkäkään ole siinä ylävaiheessa polsterissa kiinni, kun asettaudutaan sinne viltille, polsterille. Tuo kädet hartialinjaa. Hartiat rentona. Ei jäkitetä ollenkaan. Painetaan vähän leukaa kohti rintaa. Sitten suoristetaan jalat, jos et vielä niin tee. Tähän tämmöinen pienväli rentoutus ennen meidän loppurentoutusta. Jokainen sisään hengitys tekee tilaa sinne sun seuraavalle hengitykselle. Avaa sun rintaa. Vastaanottaa. Tai luo sellaista vastaanoton tilaa sinne sun keholle. Sitten lähtee sieltä poistamaan korokkeet. Ja me ollaan valmiita meidän savasanaan tänään. Ja käy selin makuulle. Anna jalkaterien kääntyy ulospäin auki. Niin, että se sun lantioseutu rentoutuu.
kädet vartalon vierellä, irti vartalosta. Kämmenet ylös tai alaspäin, jos tuntuu, että haluat maadottua, rauhoittua, niin käännä kämmenet lattiaa kohti, muussa tapauksessa sitten kämmenet kohti kattoa. Nyt viimeistään anna sen sun hengityksen olla siun tie totaaliseen rentoutukseen. Niin, että jokainen uloshengitys, minkä sä teet, päästää irti niistä kireyksien rippeistä, minkä tahansalaisia kireyksiä ne on mielen päällä tai siellä keholla. Niin, että sun kehon paino tuntuu pikkuhiljaa vaan painavammalta ja painavammalta. Ikään kuin sekin pikkuhiljaa sulaisit osaksi sitä sun mattoa, kun se sun keho rentoutuu. Tämän päivän ajatus tiivistää koko meidän harjoituksen, ja se kuuluu näin. Anna rauhan laskeutua kehosi hengitys hengitykseltä. Sä voit lähteä tuomaan pientä liikettä keholle, sormin ja varpaisiin. Ehkä venytellä. Ehkä halata polvia. Kun tuntuu, että oot valmis, niin kääntyy sun ihan kummalle tahansa kyljelle. Tuo kädet hetkeksi aikaa pään alle. Lähtee sieltä nostamaan ittees ylös istumaan. Asento, johon haluat päättää harjoituksen, kuitenkin niin, että saisit piettyä sun selän suorana, rinnan avoinna. Tässä on vielä sulle hetki, jonka voit viettää oman itsesi parissa, kiittäen itseäsi ja omaa kehoa harjoituksesta, jonka juuri teit. Ja minä kiitän sinua siitä, että jaoit harjoituksen tänään mun kanssa. Tuo kädet yhteen tai kämmenet yhteen rinnan eteen. Sieltä edelleen nosta peukalot kulmakarvojen väliin. Tee pieni kumarus kiitoksen merkiksi. Namaste. Ja me nähdään taas seuraavalla kerralla. Muista, jos et ole vielä, tykkää, kommentoi ja tilaa tämä kanava. Moikka!